Ja mä oon tosiaan Mannosen Lotta Espoon kaupungilta, strateginen kehittäminen ja tietojohtaminen yksiköstä ja kestävän kehityksen osaamiskeskuksesta. Ja kerron tosiaan Kiviruukin alueesta tuolla Espoossa ja siihen liittyvästä alueen kehittymisen käsikirjasta, joka on sinne sitten myös tehty. Ja erityisesti hiilineutraalius ja luontoviisausteema on tässä esityksenä agendalla. Tässä näkyy vähän kartalla tarkemmin vielä, että missä se Kiviruukki sijaitsee. Tosiaan tuossa metroradan varrella toisessa päässä siinä Länsimetron kasvu- ja kehityskäytävällä. Yes, ja yleisesti vielä tästä Kiviruukin alueesta. Kiviruukista kiertotalouden keskittymä on tämmöinen Espoon kaupungin kestävän kehityksen alueellinen kärkihanke, johon itse myös tosi vahvasti liityn. Ja tarkoitus on kehittää tänne Kiviruukin alueelle kiertotalouden innovaatioiden, liiketoiminnan ja osaamisen yhdistävää huippukeskittymää. Ja Kiviruukin toimijaverkosto ja tilat vahvistaa Espoon elinvoimaa tarjoamalla kansainvälisille ja kansallisille toimijoillekin erinomaista kasvualustaa, jossa kestävän tulevaisuuden tutkimus ja oppiminen otetaan kiinteästi siihen arkeen mukaan. Ja alueen kehittämisessä huomioidaan maankäytölliset mahdollisuudet ja rajoitteet, koska ollaan yhdistämässä kaupunkimainen asuinalue ja kiertotalousyrityksiä sekä TKI-toimintoja yhteen samalle alueelle. Sitten tehdään vahvasti erilaisten toimijoiden kanssa yhteistyötä ja kaupunkina pyritään mahdollistamaan ja konkretisoimaan kehitystä yhdessä sovittuun suuntaan, tehdään maakäytöllisiä linjauksia, yhteistyötä, lisätään osaamista ja tiedonkeruuta ja tuodaan sitten ihan näkyväksi kiertotalousratkaisuja. Ja luodaan tämmöistä kansallista ja kansainvälistä osaajaverkostoa näiden toimijoiden kesken, jotka alueella jo on ja jotka olisivat sinne sitten kiinnostuneita myös sijoittumaan. Ja tällä hetkellä alueella toimii jo merkittäviä kiertotalousyrityksiä ja toimintoja, muun muassa Euroopan suurin pilotointikeskus VTT Bioruukki. Heillä on nyt laajennustyöt menossa ja sinne on myös sitten rakentumassa NCC:n toimitilakortteli, joka kantaa nimeä Cleantech Garden. Ja sinne tulee sitten sijoittumaan yrityksiä ja sitten ihan Kiviruukin lukio, Omnia ja VTT. Eli tosi monipuolista toimintaa ollaan sinnekin saamassa. Sitten alueen visiona on olla kansainvälisesti tunnettu ja kokoaan suurempi kiertotalouden innovaatiokeskittymä ja toimia kokeilualustana kestävälle elämäntavalle. Ja ottaa siihen mukaan ihan alueelle sitten muuttavia ihmisiä ja yrityksiä ja tukea heitä tässä kestävän elämäntavan mukaisessa sitten arjessa. Ja kiertotalous on hyvin vahva alueen visio ja ehkä tämmöinen avainsana. Ja miten tähänkin pääsee mukaan, niin esimerkiksi pilotteihin osallistumalla ja kokeiluihin osallistumalla, jolla voi sitten eri toimijat saada sitten näkyvyyttä. Ja hyvin jo varhaisessa vaiheessa pyritään panostaa tähän alueidentiteetin aikaiseen muodostamiseen ja sosiaalinen kestävyyskin on hyvin suuressa osassa, että muun muassa päiväkotien, koulujen ja oppilaitosten kanssa tehdään yhteistyötä ja pyritään osallistamaan heitäkin tähän sitten prosessiin. Sitten vielä tästä alueen käsikirjasta löytyy myös ladattava versio Espoon kaupungin sivuilta. Mä voin laittaa linkin tonne chattiin sitten tämän puheenvuoron päätyttyä, niin pääsette selailemaan. Siinä on noin 80 sivua
niin toimii hyvänä semmoisena iltalukemisenakin, vaikka jos haluaa tutustua tarkemmin tämän tilaisuuden jälkeen. Ja tosiaan siinä on 3 tämmöistä pääteemaa: hiilineutraalius, kiertotalous ja luontoviisaus, mutta mä keskityn tänään enemmän tähän kiertotalouteen ja luontoviisauteen. Ja tämä on tarkoitettu pääasiallisesti Espoon kaupungille, mutta myös muillekin tahoille, jotka on kiinnostunut tämmöisestä kehitystyöstä ja haluaa käyttää vaikka inspiraation lähteenä, niin tätä kannattaa sitten käydä vielä selailemassa. Ja muidenkin sidosryhmien roolia pyritään tuomaan tässä sitten esiin. Ja tämä on toteutettu Espoon kaupungin toimeksiannosta yhteistyössä Rambollin kanssa syksyllä 2024. Ja tähän on pohjana ollut haastattelut ja sitten työpaja, jonka mukaan tämä on sitten koottu tämä käsikirja. Ja tässä näkyy vähän vielä sisällysluetteloa. Eli on tosiaan noin 3 teemaa. Sitten on kokonaiskestävyyden toimintamalli, johon sisältyy muun muassa tavoitteita, prosesseja, yhteistyötä, elämänlaatua kiviruukissa. Ja sitten näistä kaikista 3 teemasta vielä ristikkäisvaikutusten arviointi ja suositukset ja seuraavat askeleet. Jes, ja hypätään ensin tuohon hiilineutraaliuteen. Täälläkin, että miten hiilineutraaliusteema voisi näyttäytyä kiviruukissa, niin suurten julkisten rakennusten katoille aurinkovoimaa, sitten panostusta tähän joukkoliikenteeseen, kävely- ja pyöräväyliin, ja sitten vähähiilistä betonia ja vähähiilistä terästä ja puurakentamista hyödyntäen, ja sitten pidetään vehreänä, mutta tiiviinä sitten toi korttelirakenne. Ja muutama tämmöinen mahdollisuus, jota tätä hiilineutraalius voisi alueelle tuoda, niin hyvät kulkuyhteydet ja sijoittuminen tuonne Kivenlahden metron vaikutusalueelle ja mahdollistaa alueelle vähäisen yksityisautoilun tarpeen. Ja alueella ei ole merkittäviä hiilinieluja, mutta niiden lisäämiselle on selvästi potentiaalia. Ja toki sitten myös muutama haaste, jonka haluan nostaa, niin kaupungistumisen myötä niitä hiilinieluja toimivia viheralueita, niin niiden säilyttäminen ja sitten hiilineutraaliustavoitteiden saavuttaminen niin vaatii sitten toimijoiden ja vastuutahojen välillä yhteistä ymmärrystä ja yhteistyötä. Sitten tästä luontoviisausteemasta. Luontoviisausteemakin voi monella tavalla näkyä siellä kiviruukissa. Muun muassa sitten, että on toisiinsa kytkeytyneitä viheralueita, jotka saa omalla tavallaan sitten kehittyä kohti sitä luonnontilaa. Sitten tarjotaan laadukkaita elinympäristöjä alueen eliölajeille ja ihmisille puistojen ja viherkattojen avulla muun muassa. Ja sitten tämmöinen hallittu hoitamattomuus kunnossapidossa, niin annetaan kukkien kukkia ja kasvien myös kasvaa, ettei kytketä heti sitten kaikki. Ja muutama vielä mahdollisuus, mitkä tähän luontoviisauteen voi liittyä ja tästä niin kuin osayleiskaavan näkökulmasta, niin se mahdollistaa ekologisten yhteyksien parantamisen etenkin alueen sisällä ja alueella esiintyvät uhanalaiset lehtoluontotyypit säilyy sitten osayleiskaavan mukaisella maankäytöllä. Ja muutama tämmöinen ehkä haaste sitten vielä, että lisääntyvä asukasmäärä voi sitten aiheuttaa luonnolle häiriötä ja maaston kulumista. Ja sielläkin osayleiskaava-alueella voi esiintyä haitallisia vieraslajeja, joiden sitten esiintymistä täytyy torjua. Joo, kiitos. Tässä oli tämmöinen hyvin tiivis ja lyhykäinen esittely tästä Kiviruukin alueesta ja käsikirjasta. Tuossa on mun yhteystiedot, jos
herää vielä esityksen jälkeen jotain kysymyksiä, niin saa mielellään olla yhteyksissä.